ensimmäinen betsi, mitä mä tuun iskeä, 100 euroa siis lähtee tota, maalit per joukkue, Atletico, eli Atletico tekee vähintään yhä. 190 euroa tulee, jos osuu, laitetaan nopea. Kytto Atletico, ui pörkölle, kun oli tontti avautunut. Jotenkin, ei perkele, kun tekisi mieleen laittaa tollanen. Tää nyt on vähän semmonen, että tekee nyt mieli kämplätä, niin jos toi osuu, niin sit tulee 205 EG, ja sit vois heittää taas 100 ja niin poispäin. Eli 53-59, nyt tossa on semmoista puhe nyt ollut, että pakko laittaa. Jes, veto hyväksytty. Eli nyt me toivotaan, että ajas 53-00-53-59, niin me nähdään rajaheitto. Ja jos me nähdään, niin tulee 205 EG. 15 sekuntia. Ai ai ai, nyt pelataan veskarille. Come on, 21. Toiselle veskarille. 30. Nyt rajaheitoks. Mene! Yes, rajaheitto! Yes. 205 EG tuli siitä. Joo, hirveä munkitus oli. Isketäks tohon nyt se 100, 270. Eli ottelus nähdään yli 2,5 maalia. Isketään. Joo. Vähän irvistyttää, mut kyllä tässä nyt noit tontteja avautuu. Herra jestas, Atletico haluu tehdä sen vierasmaali. Real on niinku maailman paras vastaiskujengi. Laitetaan tohon noin. Over 14, 183. Eli pitää nähdä 4 kulmaa vielä lisää, niin osuu. Kato, sieltä pauna Real nyt 2-0. Ronaldo iski. Tuo over 2,5 alkaa näyttää vähän paremmalta. Vittu, ei tullut yhtään kulmaa sen jälkeen, kun laitettiin toi veto. Siis 20 minuuttia yhtä. 3-0, yksi betsi himaa. 3-0. Ja mitä? Ronaldo tekee taas hatu. Okei, jos kerroin 5-15, niin sit joo. Vielä 50 tohon noin. Nyt jos Real tekee, tai nyt jos Atletico tekee, niin sit on niinku todella nätti. Todella nätti. Piti aluksi iskeä 3 kertaa 100 euron betsit taas tähän, mutta kyllä tän tänne tietää, mitä käy, et karkaa käsistä. Heti vihelletä. Perkele, mä veikkaan, että pikkasin jäätin nyt on 50 loppubetsin takia enemmän tappioilla. Joku vajaa huntti varmaan. Ihan ok viritykset, ei auta valittaa. Toi nyt Atletico maalittomuus oli nyt vähän se, mihin toi romahti. Ja viiden vedoista, niin rajaheitot ja kulmat, niin siinä jäätiin varmaan 7 euroa plussan puolelle, että iso osuma nyt oli tänään toi yli 2,5 maalia, sillä me saatiin 270. Kiitti kaikille seurasta ja palataan taas.